Evoluutiomies 2008. Lelutuokio. Olimme kerran Evolandiassa ja Maatuska käveli kadulla. Ei piitannut mistään. Tervetuloa evoluutiomiehen maahan, sanoi Maatuska. Maatuska käveli aivan rauhassa eteenpäin. Kunnes hän kohtasi haastajan. Pörkölö, minä olen maailman vahvin, enkä tuijota sinuun sen takia, kun minä haluaisin koko tämän evoluution maan itselleni. Se on minun, joten poistu, kääpä. Minä en poistu, minä olen evoluutiomiehen valtakunnan vartija. Sitten kuolet. Mutta mitä kävikään, kun nostettiin? Ja niin me haluttiin. Turvassa taas. Maatuska pelasti meidät. Maatuska palaa kotiinsa. Zuu.